Okei, eli ollaan Helsingin keskustassa Narinkatorilla Kamppi-ostoskeskuksen edessä ja testataan, miten Silvercellin hopeakangashuppari suojaa 5G-säteilyä vastaan. Tällä alueella on melko kovaa 5G-säteilyä. Tämä mittari loppuu 2000 mikrowattiin per neliömetri ja tässä tämä ykkönen tarkoittaa, että se on yli asteikon. Okay, we're here in center of Helsinki, measuring 5G and testing Silvercell protection hoodies effectiveness against 5G radiation. Okay. Pannaan toi hupparin huppuosuus tohon mittarin päälle ja näkyy miten lukemat tippuu. Eli toi hopeakangas tekee siihen Faradayn häkiin, joka blokkaa säteilyn lähes täysin. So you see the radiation readings go down to near zero because the silver layer lining of the hoodie creates a Faraday cage phenomenon which blocks the radiation. Heti menee yli 2000 mikrowattia, kun tätä huppari pois.